Mä en uskonut koskaan sattumaan, mut tarpeeks kun alkoi sattumaan. Puhuin ihan mitä sattuu taas, nyt hävettä auttakaan. Jos tunne on kolta niin valtavan suuri, et huoneeseen mahtuu se juuri ja juuri. Kenelle soitan kun poistin jo kaikkien numeron. Voisin repiä verhotkin kailattialle ja hautautua vaivatta niiden alle. Ahtaalta näyttää, kun luurangot täyttää mun komeron. Onnistumisien määrä näin vuositasolla on muistaakseni pyöreät nollan. Siihen se jää, se onni kertoo.